Tässä olisi muuten tiukkaa tavaraa. Rai ruohua. Voi rullata teillekin, jos te haluatte. Juu, ei, kiitos. Lemmelsääri meikälle kasvattaa jenkkiset. Ei sitten. Ei. Okei. No mitäs siitä Jessen ylösnousemuksesta tulee nyt se 2000 vuotta melkein, kun on ollut hommissa. Täyttää leffua duunia oo, että tuota kyllähän tästä palakkaa saa toki, mutta kun ne kaikki menee näihin veroihin. Se on vittu, kun se tulee aina se verokortti ja sitten siellä on väärin ne prosentit ja sitten näitä mätkyjä joutuu maksamaan. Ja sen takia sitä joutuukin sitten off-seasonilla tekemään tuossa kaupungilla hommia, että on nyt siinä sitten ruukannut olla töissä. Verothan ne vie siitäkin kyllä. Oh, jäniksillä aina vaikeaa toki, että nykyään ne vetää sitä meitä sytykaneja jollakin saatanan yönäkölasseilla ja jouskareilla tuolla puistoissa. Aivan sairasta. No monta kaveria on jäänyt ties minne teille. Enkä haluaisi huolestuttaa nyt, mutta Nefosesta ei ole kuulunut vähän aikaa mitään. Ei saatana. Teidän pitää oikeesti lähtiä täältä, ne on mitään kohdistuutansa. Ei saatana, ne on virvoja. Virvoja ovella. Oottakaa ihan sekka, tää ei mikka. Pizza sulle, palkka volle, näinhän se menee. Hei, mä oon tosi pahoillani. Mulla ei oo antanut teille karkkia, mutta mulla ois tuolla jääkaapissa muutama forkkana teille. Tai sitten ois tonikki vettä, vähän niinku limpparia. Porkkanat mieluummin. Okei. Siitä sitten. Kiitos, hei. Se on aina sama juttu. Ei oo ikinä mitään tarjottu. Miten se voi olla mahdollista? Mä oot pääsiäis puhua, eikö sun pitäis ainakin jotakin suklaamunia olla tarjolla? Siis... Ajatteletko, että ne suklaamuna tulee näin vaan? Tuosta nuo ilmestyy tänne mun kämpille ja sitten minä jakelen niitä. Tai joko nää miten niitä tehdään? Miten niitä tehdään? Haluatko nää oikeesti nää? Huhhuh. Joo, onkka se semmoista. Miten sä haluatko nää maistaa? Hyi helvetti, en todella. Niin, hyi, mutta silti kauppoja joulutortut kelepa. Niin, ne tontut tekee tismalleen samalla tavalla myös joulutortut. Näin on asian laita. Joo, se olisi vielä semmonen satasen erä tehtävänä meikäläisellä tässä. Okei, mä oon näyttää teille tämmösen mun ihan peruskeikan. Tässä on hämäläisten koti. Ukko on töissä, lapset on koulussa. Mä käyn heittää sinne satsit pihalle ja hommaskin sitten siinä. Ei vittu, onko niillä koira? Nyt vittu on varovainen. Ei mitään ylimääräistä sitten. Eiköhän mä nyt lähetä. Täällä ei meillä ole kuvauslupiakkaan tai mitään. Mä sanoin jos, että se ukko on töissä. Tässä ei ole mitään. Kädet ylös. Välittömästi. Pysykää siellä. Joo. Vittu, nyt lähettää. Shhh. Mä hoidan tää, älä puutu tää, mä hoidan tän kyllä. Saatana, näitkö näin silloin haulikko? Joo. Otetaanpas nyt ihan rauhassa. Saatana! Ketä vittuja te olette ja mitä te teette minun tontilla? Nyt! Hei. Älä osoittele aseella, Kauko. Sinä oot varmaan tosi humalassa. Mistä helvetistä nää tiedät mun nimeen? Jos ette nyt anna hyvää syytä, että mitä te täällä teette, niin mä lasken teistä molemmista lävittä.
Älä osoittele. Selvä on. Minä selitän sulle. Minä oon pääsiäisjänis. Voi jumalauta. Joo, ja minä olen varmaan joulupukki. Vittu mun tekis mieli ampua sut. Kauko, sä et halua ampua yhtään kettää. Tappamisesta joutuu vankilaan. Mistä tiedätte nimeni? Älä tule lähemmäs! Kato mua silmiin. Älä tule lähemmäs! Ymmärrätkö? Minulla on kovat piipussa. Hei! Saatana! Mä käskin rauhoittaa! Jumala, vitu lakka! Aivakana! Ei pääse nyt se irti! Minun tontille ei asia, ymmärrätkö? Kauka rauhoitu! Kauka sulla lapsia! No minun pihalta saat! Haluakana tänne muistaa pääsiäisen siitä, että pääsiäisen rusakko ampu sulta hengen pois! Siinä on loppuelämän pääsiäiset pilalla! Älä ammu minun! Taivakana! Armoa! Hiljaa! Riku, ota kiinni! Joo, tämmöstä tämä joskus voi olla, että oottapahan nähä nyt tämän synkänkin puolen tästä meikä ammatista nyt, että tämä todellakaan aina mitään ruusilla tanssista oo. Herra jumala, tulla tuoreita porkkanoita! Ai. Nyt on freshia sittiä tarjolla, joku jättäni täysin, siis täysin tuoreita porkkanoita tänne. Mitä heille, siis... Hei. Täysin käsittämätöntä, että nää on niinku aivan syömäkelemosia vielä. Hei, Aro! Ai! Mitä helvettiä? Hei! Ai mikä huomaa, mikä mitä teet? Hei, se on pääsiäispupu! Se on pääsiäispupu! Se on pääsiäispupu! Se on pääsiäispupu!